Tällä kurssilla tehdään keramiikkaa ja se sopii ihan kaikille. Ikäraja kai täällä on 16, mutta tehdään sekä veistoksia että käyttöesineitä. Joku tekee koruja. Savesta voi tehdä aika monenlaista. Kurssilla on aivan mahtava fiilis. Täällähän on osa porukasta ollut pitkään vuodesta toiseen. Keramiikka aiheuttaa riippuvuutta joillakin. Vaasa-opiston kursseille kannattaa osallistua sen takia, että nämä on todella edullisia ja täällä saa mukavaa tekemistä ja täällä on kiva porukka. Nähdään Vaasa-opiston kursseilla.